Tervetuloa Puerto Verde keittiöön. Tänään valmistetaan salmonrehaa vuohijuustomussia. Annossa käytetään myös Don Vitkan extra virgin oliiviöljyä, joka tässä tapauksessa kornikaaparan eksklusiivinen. Ensimmäiseksi laitetaan vähän vuohijuustomussia lautaselle. Seuraavaksi laitetaan vuohijuustomussa päälle vähän kuivattua mustaa oliivia, rapeata sipulia ja ruohosipulia. Seuraavaksi lähdetään laittamaan lautaselle salmonrehu, joka on perinteinen kylmä tomaattikeitto, jossa on käytetty leipää ja tässä tapauksessa myös Don Vitkan oliiviöljyä. Ja näin. Sitten vielä viimeistään salmonreha Vitkan kornikabra eksklusiiva oliiviöljyllä. Todella hyvän makuinen. Ja vähän puoliraakoja oliiveita, niin tuota on paljon luoda tähän keittoon.